Kaivinkone- ja maansiirtorikama toimii pääasiassa Jyväskylässä ja sen lähikuntien alueella. Yritys aloitti toimintansa vuonna 1953 mekaanisella kaivinkoneella, kansankielellä Hullu Jussi. Niistä ajoista yrityksemme on kasvanut maansiirto- ja kuljetusalan monitoimiyrityksiksi, joka on ottanut paikkansa alan monipuolisimpana palveluyrityksenä Jyvässeudulla. Henkilöstöä meillä on noin 40. Ajanmukainen kalusto ja osaava henkilökunta ovat turvanneet meille toimeentulon ja vakaan aseman. Rikamat Oy on maansiirto. Tehokkaat kaivinkoneet ja kuormaajat sekä monipuoliset yhdistelmäkoneet takaavat onnistuneen lopputuloksen. Kaivinkoneita meillä on noin 7 tonnin painoisesta pikkukaivurista aina 36 tonnin isoveljeen. Pyörä- ja yhdistelmäkoneet asettuvat painoltaan 7 ja 18 tonnin väliin. Rikamat Oy on myös soranjalostus- ja kuljetustoiminta. Oma soranottopaikka ja kuljetuskalusto takaavat toimitukset vaikka ympäri vuorokauden. Esimerkiksi sora-autoissamme on kasettiperävaunut perässä tehokkuutta lisäämässä. Rikamat Oy palvelee myös teollisuutta. Vaihtolava autoilla hoituu mitä moninaisimmat kuljetustehtävät. Niillä käy niin jätekuljetukset kuin koneiden siirrotkin. Rikamat Oyn toimenkuvaan kuuluu myös erikoiskuljetustoiminta. Esimerkiksi tämä kuljetuslavetti kuljettaa jopa 55 tonnia. Kuljetustoimintamme ulottui myös ulkomaille. Rikamat Oy myös rikkoo ja louhii. Hydraulisella iskuvasaureilla rikotaan tehokkaasti kiviä ja betonia. Louhintayksikkömme on parhaimmillaan pienehköissä louhintatöissä sekä alan erikoistehtävissä. Kaluston kunnosta huolehditaan Rikamat Oyn toimipisteessä Kuormantie 23. Omassa korjaamossamme teemme vaativatkin huollot ja korjaukset. Kehityksen kärjessä olevat monipuoliset ja tehokkaat koneet sekä ammattitaitoiset kuljettajat ovat parasta, mitä voimme asiakkaillemme tarjota.